Joo, se olisi taas uusi työmaa. Kuusia olisi 6 kappaletta. Tässä on 2. Ne menee tonne suoraan. Sähkölanka vaan tässä menee, mutta ei se oo. Ei oo kuin henkinen haitta. Tonne koloon ne mahtuu hyvin nää 2 tästä. Sitten on 3 peräkkäin. Tossa näkyy kirjanpainaja syömiä. Yksi on niinku aidan tällä puolella. Se aita puretaan huomenna, niin mä jätän tän isoimman sit huomiseksi. Se on just tossa niinku aidan kulmalla. Tosta tonne rako. Sitten on 2 hoikeampaa, nää on niinku tällä puolen aitaa. Ensimmäinen ja toinen vieressä. Ihan selkeät suorakaatoi tonne rako. Se on tunkio vaan. Niissä oli jonkun verran kamaa sitten huomenna, kun isoa kaataa, niin täytyy näistä jättää vähän tyvipölkkyä siihen suojaksi, nostaa ton kannen vaan pois, se madaltuu aika hyvin. Se on niin paljon kamaa, että se on hankala siirtää. Tuosta näkyy nää vielä. Sitten täällä on vielä 1 kappale. Kuivalatvanen. 6. Tästä välistä tässä on sen kaatolinjakin suoraan. Tuo. Se mahtuu just tulee niinku tähän kohti tätä aitaa. Mittasin, että saattaa ehkä osua aitaa, mutta aitaa on menossa remonttiin, että se ei ole niin justiinsa. Sitten on 1 koivu vielä tässä. Toi koivu. Se menee niinku tonne suurin piirtein. Ihan suora kaato sekin. Sitten me haketaan oksat näistä ja rungot sahailee sit polttopuumittaa. Pari päivää menee ainakin, tai itse asiassa nytkin mä oon vasta hyvin jo iltapäivän puolella. Mä ajattelin, 3 puuta sais nyt, niin huomenna vähän sitten kevyempää. Mä aloitan näistä suorakaadoista nyt, näistä 2 kuivasta. Näistä pannaan kamera tohon aitaan vaikka.
Mennäs kattoo, osuttiinko sinne aitaa vai ei. Vähän tohon raitaan halus takertua, mutta pääsi siitä ohi kuitenkin. No, en tiedä, johonkin se latva on katkennut, mutta ei tässä kyllä mitään tuoreita jälkiä näy. Se voi olla, että se meni katki, kun se osui johonkin puuhun tuo. On niin rapea tuo latva, että no, se oli hyvä. Rupee karsia ja pilkkoa sen sitten. Sitten se taitaa olla tää päivä tässä. Tulla huomenna sit jatkaa. Nyt tuolta sai tuon aidan purettua. Pääsee aloittaa tästä isosta kuivasti aamulla. Nyt siinä on niinku... Siinä on hyvä kolo nyt tässä. Se on vietävä vähän narua sinne ylös, kun ei tunkkiis on mitenkään tuohon. Tänne tää ei saakeli, se on niin paksu kuitenkin. Oksapaino on kaikki täällä tiellä. Lähestulkoon. Vihreä on latva, muuten se on kuiva jo tosta. Mut kolo on hyvä. Se on niinku tonne. Samaan koloon, missä noilla lapaa. Tosta täytyy aamulla viritellä sit toi tunkion suoja. Ottaa se kansi pois ja katsoo, tarviiko siihen vielä tuoda. Toi kantokin suojaa hyvin. Aidan tolppaan tuo. Se kun on betonissa, niin se vähän suojattiin laudan pätkillä, mutta jos tää just osuisi tähän tumps tohon kantoon, niin se on aika hito hyvä. Tunkio kans kävi ihan hyvin. Mistä sinne näkyy? Se jäi just niinku ton pölkyn päällä. Tähtäys olisi voinut olla pikkasen enemmän tuolla niinku tonne päin.
Palokärkikin tuli. Se vähän kahnas niinku näihin kuusiin. Ei halunnut lyttää tätä kompostiverkkoakaan, vaikka se nyt kovin kummonen on. Komposti nyt säästää. Suojaus toimi. Ihan hyvä se oli tuolta kannolta, vaikka tää on tän näköinen tää puu. Toi oli vähän laho, mutta tääkin oli ihan ok. Tämähän on ihan niinku tää on ihan niinku kunnon kama. Se tunkki laitettava. Tuuli pyörii niin huonosti. Pähkinänpensaasta otin ne, mitkä varmasti menee poikki. Muutama siitä vielä meni. Itti koko puskaisilitte. Jääpi siihen sitten kasvaa mikä kasvaa. Joo, täällä on hyvin tilaa tälle toisellekin. No jonkun verran jytäkämpi. Voi jätä huomiselle, kun se tuulee noin rajusti. Saa tänään hakettaa vielä nää kaikki oksat, mitä tänään on tullut tehty. Tämäkin on niinku kuiva latva. Tois tää yksi iso kuusi tässä vielä. Vähän tuulee vastaan. Laitoin tohon nyt sitten auton vissiin. Kävin viemässä köyden tonne ylös. Riittävän ylös, se on yli puolivälissä. Tilaahan tässä on ihan hyvin. Tosiaan tää lankatas, mutta se tuulee vähän niinku nyt tästä. Tommonen niinku sivuvastainen pikkasen. Siitä vaan kierrätin kierrätin vedon siihen ja oi! Kolonte ei ole valmiiksi.
Ryminää. Ihan hyvin lähti. Oli just hyvä. Tuuleton kohta. Tasaisella pitopuolella. Eikä se oli ihan suora. Puhutaan, jos oli niin sit vähän takapainoinen. Lytättiin hyvin toi pähkinäpensas. Mä en jaksa sitä ottaa nyt. Se tuli hyvin. Vähän arvannut se tuuli. Se oli täällä tila. No niin, rupeaa olla homma paketissa. Siihen tuli hakekasa tohon keskelle ja pölkyt jää sinne ja tosta vedin vielä kannon siistiksi. Mettä on siivottu nyt silleen isommalta tosi. Ehkä sinne vähän havuja voi jäädä. Sitten oli toinen puoli. Tätä mä eitän tässä vähän jo kuvailenkin. Se on se iso kuusio. Tunkioon pistin takas paikalle. Ja joku vanha kanto tossa. Tännekin tulee aikamoinen hakekasa. Ja siinä oli toi yksi kans vähän isompi. Tuot sen yhden koivua äsken kaadoin. Toinen oksat tähän haketin tuohon. Ei oo ihan joka puolella noita kasa. Mettää voi vähän levitellä sitten. Joo. Se oli semmonen keikka. Tuuli meni vähän paikkoja häiritä, mutta siitä selvittiin. Se on lähettävä uusiin seikkailuihin. Se on moro.